Edellisessä jaksossa puhuin Korintissa, Kreikassa. Oli syksy, mutta lämpötila oli lähes 30 astetta. Nyt seison Suomessa, järven rannalla. Sataa vähän vettä. Lämpötila on noin nollassa. Ja lunta ei näy juuri missään. Ja järvi takana on avoin. Ja nyt on helmikuun loppupuoli. Olli Seppänen on EVP-upseeri. Hän on lentäjä, ollut hävittäjä lentäjänä vuosia ja nykyään hän on siis eläkkeellä ja on kiinnostunut viemään Jumalan sanaa ja evankeliumia eteenpäin. Ja hän on kiinnostunut myös sodan aikaisista tapahtumista, kun Suomi oli sodassa ja siihen liittyvistä asioista. Ehkä juuri taustansa takia. Tänään hän kertoo kenraalista, joka oli hyvin merkittävä ja tärkeä kenraali, mutta monille tuntematon. Minkä takia? Sen vuoksi, että hän joutui sotarikollisena vankilaan ja ehkä sen takia painui unohduksiin. Mutta tämä vankila-aika oli hänelle hyvin merkityksekäs. Siellä tapahtui jotain, josta Olli Seppänen nyt kertoo teille. Tervetuloa seuraamaan Vain yksi tie -ohjelmaa. Jeesus on tie, Jeesus on totuus, Jeesus on elämä iankaikkinen. Hän on toivo. Polvistuivat sinne kaupan lattialle ja rukoilivat. Varjo, joka varsin todennäköisesti tuli syyttömänä tuomitun Össin osalle. Iankaikkisen elämän hän antaa, iankaikkisen elämän. Kerron tässä ohjelmassa yhdestä suuresta suomalaisesta miehestä nimeltä Lennart Öss. Lennart Öss syntyi Viipurin läänissä Pyhäjärvellä 1892. Hän oli suomalainen jääkäri, kenraaliluutnantti ja Mannerheim-ristin ritari. Karjalan kannas tuli Össille erityisen tutuksi. Jo vapaussodassa hän johti pataljoonaa jääkärikapteenina Raudun taistelussa, muissa katkerissa taisteluissa, jotka päättyivät loppujen lopuksi valkoisten voittoon. Talvisodassa Öss toimi ensin yleisesikunnan päällikkönä, eli Mannerheimin lähimpänä miehenä. Kun talvisodan ratkaisutaistelut alkoivat maaliskuun alussa, 40 muun muassa Viipurinlahdella, oli tiukka paikka. Mannerheim komensi Össin Viipurinlahdelle johtamaan rannikkoryhmää. Rintama venyi, mutta se kesti. Jatkosodan hyökkäysvaiheessa Lennart Öss johti 4. armeijakuntaa. Asemasta vaiheessa hän toimi tuon saman armeijakunnan komentajana Aunuksessa. Tuon armeijakunnan nimi muutettiin myöhemmin Aunuksen ryhmäksi. Suurhyökkäys alkoi valtavalla tykistökeskityksellä 9. päivä kesäkuuta 1944. Valkeasaaren lohkolla ja pääasema murtui seuraavana päivänä 10.6. Karjalan kannaksella oli sekasortoinen tilanne. Ja Mannerheim käski Lennart Össin ottaa koko kannaksen joukot komentoonsa 14. päivä kesäkuuta 1944. Siellä, missä oli tiukka paikka, sinne Mannerheim käski Össin. 15. päivä hän aloittaa kannaksen joukkojen johtamisen kannaksen joukkojen komentajana. Esikunnasta saa jo aika lailla sekasorossakin osin olleet joukot riviin
ja myöhemmin Ihantalassa heinäkuun alussa suurhyökkäys pysäytetään. Nämä Össin sodan ajan ansiot ovat paljolti jääneet varjoon johtuen siitä, että sodan jälkeen Öss joutui oikeuden eteen sotarikoksista syytettynä. Tämä johtui siitä, että hänen komennossa olleessa 4. armeijakunnassa oli jatkosodan aikana telotettu vankeja liian heikoin perustein. Öss itse sanoi oikeudenkäynnissä, että hän ei ollut tästä tietoinen ja minkäänlaista kirjallista dokumenttia, että hän näin olisi käskenyt, ei ole koskaan löydetty. Mutta Öss tuomittiin loppujen lopuksi 3 vuodeksi vankilaan, jonka hän kärsi sodan jälkeen. Tämä varjo, joka varsin todennäköisesti tuli syyttömänä tuomitun Össin osalle, heijastui hänen elämäänsä sillä tavalla, että ne ansiot, jotka hänen kauttaan sodan aikana rintamakomentajana olivat ilmeiset, jäivät varjoon. Kerron myös hengellisen näkökulman, joka liittyy Lennart Össiin ja hänen suhteestaan Jumalaan ja sen kehittymisestä. Kun kerron tämän, niin lähteeni ovat filosofian maisteri, historian tutkija Vesa Määtän kirja K.L. Öss, Ylivoimaa vastassa, julkaistu vuonna 2015, ja lähetystyöntekijä evankelista edesmenneen Jukka Rokan puhe, joka mikä ilmeisemmin on nauhoitettu vuonna 2001. Pääsiäisen alla 1943 Lennart Öss on Jumalan puhuttelussa, näin rohkenen sanoa. Hän kyselee mielessään ja miettii, että hän on liian kauas etäytynyt korkeimmasta, eikä koe, että voisi tähän luottaa. Mutta sitten hän kertoo, että hän on halulla lukenut Uutta testamenttia. Tähän nähden rohkenen ajatella, Lennart Öss on Jumalan puhuttelussa. Sota etenee, jatkosota etenee, ja suurhyökkäyksen ollessa kiivaimmillaan. Kesäkuun 24. päivä 1944 Öss kirjoittaa vaimolleen Aitangalle seuraavalla tavalla. Joukot ovat onnistuneet pysymään asemissaan vihollisen hyökätessä kiivaasti. Toivon ja uskon jatkossa olevan samansuuntaista, sillä muutoinhan meidät hukka perii. Paljon on kovaa ja raskasta työtä, mutta Jumalan avulla ja kaikki voimamme jännittämällä selviydymme. Kun ajattelen nyt tuota kirjeen sanomaa, niin Össillä on tapahtunut luottamus Jumalaan. Jumalan avulla ja kovalla työllä me tästä selviydymme. Sodan jälkeen, kun hän kärsii vankeustuomiotaan, Jukka Rokka kertoo seuraavaa. Hän oli Lahdessa vaimonsa kanssa ja he saivat kutsun kahville. Tuo kutsun esittäjä oli Lennart Össin sisko, mitä ilmeisemmin Martta Varis, oma sukua siis Öss. Ja tuolla kahvilla ollessaan hän kertoo, että hänelle ojennettiin kirjekuori. Hän kuvaa, kuinka hän vapisevin käsin avaa tuon kuoren ja aloittaa sen lukemisen. Niin kuin tiedät, sinun veljesi, kenraali Öss,
Siis tämä rouva oli kenraali Össin sisar, vapaakirkollinen uskovainen, kuului Lahden vapaaseurakuntaan. Kenraali Öss on täällä vankilassa tullut uskoon. Ja täällä on monia muita kenraaleita ja ministereitä, sotarikollisia, tullut uskoon. Frank Banks vieraili täällä vankilassa ja julisti evankeliumia. Ja täällä syntyi meidän sotarikollisten joukossa, kun nämä oli kaikki tuomittu sinne vankilaan. Syntyi sellainen herännys. Ja täällä minäkin olen löytänyt Kristuksen. Ja allekirjoitus oli, veljesi Kristuksessa Risto Ryti. Jotenkin ajattelen, että tuolla vankilassa, kovien kokemusten jälkeen, Össin ja Jumalan suhde menee maaliin saakka. Jumala otti hänet puhutteluun 43. Se kääntyi luottamukseksi suurhyökkäyksen ollessa kiivaimmillaan 44. Ja nyt, kun omat voimat on nollitettu, ollaan vankilassa, mitä ilmeisesti syyttömänä, hän on auki Jumala edessä ja hän tekee elämänsä suurimman löydön. Kuinka monta kertaa meillä ihmisillä tilanteissa, jossa omat voimavarat on loppu, on mahdollisuus avautua, kuulla Jumalan ääni, ottaa vastaan Jeesus ja päästä sisälle Jumalan ihanaan pelastukseen, armoon ja anteeksi antamukseen. Hyvin monta kertaa meidän ihmisten elämässä täytyy tapahtua joku nollitus, ei kaikille, mutta monille, niin että omat voimavarat on ikään kuin käytetty ja silloin ollaan avoimia Jumalan evankeliumille, ollaan valmiit kuulemaan, vastaanottamaan se ilosanoma, jonka ydin on armo ja anteeksi antamus. Ja sen kautta pääsemään sisälle ihanaan pelastukseen, jonka toivon näköaloja eivät mitkään kriisit voi ihmiseltä riistää. Tästä lähtökohdasta on myös turvallista ja valtavan upeeta kohdata elämän haasteita, työtä, kaikkea mikä liittyy elämään, sen iloja ja kipuja. Ja vielä yhdessä toisten kristittyjen, Jeesukseen uskovien kanssa. Tänäkin päivänä Jumala kutsuu. Hän voi kutsua myös sinua. Hänen ajatuksessa sinua kohtaa on armon eikä tuomion ajatukset. Hän on tehnyt kaikkensa, että hänen hyvyytensä ja rakkautensa voi kohdata sinua. Sen suurin merkki on risti. Antanut kalleimpansa, joka on sovittanut sinut tuon kaikkivaltian pyhän majesteetin kanssa. Jeesus on kuollut ja kärsinyt sinulle ja minulle kuuluvan tuomion. Turvautumalla tähän, tunnustamalla syntimme, me saamme uskoa ne anteeksi. Ja silloin ollaan sisällä pelastuksessa. Siitä lähtökohdasta on hyvä jatkaa eteenpäin. Sanomatta tärkeitä sanoja. Ja nyt on liian myöhäistä yhteistä aikaa enää anoa. Miksi me ihmiset emme näe? Miksi vasta silloin kun menetämme? Tahdon että näen, tahdon et tunnen. Kiitän eteenpäin kanssasi kuljen. Mitä mä saan? Siitä, mitä sä annoit lähelleni.
Päivä, jolloin kuoli punainen, sotan lähtö oli edessä jokaisen. Silloin sinäkin polvistuit vuotesi viereen, pyysit voimaa, sait vastauksen. Niin kuin kansa, joka rukoili, säilytti rauhan ja itsenäisyyden. Miksi me ihmiset emme näe? Miksi vasta silloin, kun joskus todella ymmärtää, miten saa nähdä, tuntea, elää tätä elämää, mistä jokainen janoaa lähemmäs sinua. Silmät luotuina sinuun, pyydän, tule lähemmäs minua. Miksi me ihmiset emme näe? Miksi vasta silloin, kun me minun kansani, joka on otettu minun nimeeni, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojeni ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. 17. päivä joulukuuta 1939. Suomen tasavallan presidentti Kyösti Kallio puhui radiossa. Radio oli siihen aikaan aika harvinainen ylellisyys monessa kodissa, mutta monissa kaupoissa oli radio. Ja kansa kokoontui näihin kauppoihin kuuntelemaan tätä Kyösti Kallion puhetta. Kyösti Kallion puheen jälkeen puhui hänen vaimonsa Kaisa Kallio. Ja Kaisa Kallio tässä puheessaan kehoitti Suomen kansaa rukoilemaan Suomen kansan puolesta, Suomen tilanteen puolesta. Tämän maalaisrouvan puhe oli niin puhutteleva, että kerrotaan, että monet ihmiset kaupoissa polvistuivat sinne kaupan lattialle ja rukoilivat. Muistatte, että seuraavana päivänä oli se kuuluisa Pelkosenniemen taistelu, joka oli niistä monista ihmeistä, joita tapahtui sodassa tuolloin. Melkein mahdoton tilanne, jossa Suomen armeija otti voiton. Oikeastaan tekemättä paljon itse mitään. Jumala antoi valtavan pakkasen ja armeija perääntyi
ja suomalaiset saivat voiton tuossa taistelussa. Jumala vastasi rukouksiin. Nykypäivänä meillä suomalaisilla ja monilla länsimaalaisilla menee hyvin, mutta he ovat unohtaneet Jumalan. Evankeliumi menee eteenpäin, mutta ei länsimaissa, ei Suomessa, ei Euroopassa. Mutta Jumala rakastaa Suomen kansaa ja Jumala haluaa, niin kuin silloin aikoinaan, että ihmiset kääntyvät ja rukoilevat häntä. Haluatko sinä olla mukana rukoilemassa Jumalaa? Olen rukoillut nyt jo yli 20 vuotta sitä, että Jumala vuodattaisi henkensä tämän kansan päälle. Antaisi synnin tunnon ja etsikkoajan. Haluatko sinä rukoilla sellaista herätystä tähän maahan? Haluatko sinä olla mukana rukoilemassa, että tämä kansa kääntyy koko sydämestään Jumalan puoleen? Toinen, mitä usein rukoilen, on se, että Jumala, anna minun olla nöyrä, että sinun ei tarvitse nöyryyttää minua. Ja sitä armoa rukoilen myös Suomen kansalle, että Suomen kansa kääntyisi vapaaehtoisesti Jumalan puoleen. Että Jumala kutsuisi voimallisesti tätä kansaa. Mutta joskus se menee vaikeamman kautta, niin kuin kuulitte tämän kenraalin tapauksessa. Vasta vankilassa hän kääntyy. Ja niin on käynyt monien muiden, että vankila on ollut se pysähdyspaikka. Ja se on yksi syy, miksi teemme tätä ohjelmaa, koska olemme nähneet niitä Jumalan ihmeitä, miten ihmiset vankilassa etsivät Jumalaa ja vankilassa tulee vankeja uskon ja heidän elämänsä muuttuu totaalisesti. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Joka varjelee meitä, sinun on käsi, joka varjelee meitä. Herra, suojele maatamme, Herra, suojele maatamme, sillä vain sinä olet turvamme, valvot töihin ja sen kaupungin menestystä, johon minä olen teidät siirtänyt,
ja rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen menestys on teidän menestyksenne. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne, tulette ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Ja kuinka rukous on voima, suurin voima se kantaa luokses taivaisiin. Ja kuinka rukous on voima, suurin voima se kantaa luokses taivaisiin. Herra suojele maatamme, Herra suojele